KT-vuoden jatkosopimus Manseen takataskussa. Mikä fiilis? Kieltämättä aika hyvä, että tuossa kun sopimus saatiin ruuvattua, niin kuin erittäinkin huojentunut fiilis ja sille, että saa arjen rullaamaan tässä Tampereella, niin helpottunut. Sä tulit Manseen kesken viime kauden. Miten itse summaisit tuota päättynyttä sesonkia omalta osalta? Varmasti aika nousujohteen, että alussa oli ihan tiedostinkin, että ei se helppo tule olemaan se paluu kentälle, että pitkä tauko ja pitkä loukkaantuminen alla ja vastaavaa, niin odotinkin, että ei se helppoa tule olemaan, mutta kyllä syksyä kohti kun mentiin, niin mitä tämän kauden osalta oli otettavissa irti, niin se saatiin myös irti. Joukkueena saavutitte neljännen sijaan. Miten näet tuon kokonaisuuden joukkueen kanssa nyt kun muutama viikko on kautta takana, niin minkälaisia fiiliksiä siitä tällä hetkellä? Se, että itse tuli kesken kauden tuohon hommaan mukaan, niin tekisi mieli vähän sanoa, että samantyyppinen kausi kuin mitä oli tuo omakin kausi, että haastavat lähtökohdat oli täälläkin kauteen tai ei ihan optimaaliset, niin siihen pelin kehittämiseen meni erittäin paljon aikaa ja meillä ehkä vähän aika loppu keskenkin tänä vuonna, että sama kuin omalla osalta, niin se saatiin irti mitä oli otettavissa, mutta kyllä meillä jää aika paljon varastoa vielä. No nyt sitä talvioista hyvää aikaa purkaa sitä varastoa, minkälaisissa asioissa teidän joukkueena pitää ensi kaudeksi parantaa, kärki tulee varmasti olemaan vielä tiukempi mitä menneenä kesänä. No aika pitkälti varmasti tämmöisiin niin kuin yhteispeliin ja pelillisiin asioihin liittyviä asioita ja tarkennuksia ja ehkä myös sitä, että mitä me niin kuin joukkueena halutaan olla kentällä ja mikä se meidän identiteetti on, että usko, että kun se saadaan vahvemmaksi ja selkeämmäksi, niin se näkyy myös ihan niin kuin pelillisissäkin asioissa. No mites omalta kohdalta, mitä aiot ton talven pitkän treeniajan käyttöön? Ihan varmasti ensimmäinen asia, että ehjä talvi alle. Että nyt on ollut pari rikkonaisempaa vuotta tuossa alla, että varmasti se painottuu sen myötä sitten enemmän siihen fysiikkaharjoitteluun, että nähdään lajitehokkaampi meikäläinen ensi kesänä kentällä, että tehdään oikeita asioita paljon, niin siihen tähdetään. Kaupin pesäpallon yleisö näytti selvästi nauttivan sun isoista tuuletuksista ja pelaamisesta kentällä ja ilmeisesti sä oot myös hyvin viihtynyt kaupin yleisö edessä. Millaisia terveisiä tähän loppuun haluaisit lähettää Tampereen pesäpallon yleisölle? No vielä iso kiitos menneestä kaudesta, että mahtavahan se oli pelata kotijoukkueen paidassa Manse PP:ssä, että varsinkin syksyn pelit ja kun oli paljon katsoja, niin kyllähän siinä pesäpallolle nauttii, että olen ihan varma, että joukkueena parannetaan tuosta, niin toivon, että katsomossa myös parannetaan ja ollaan veemäinen kotiyleisö vihollisille ja omille sitten pelkkää priimaa.